Sitten kun mä astin tän mekon, niin mun oli vähän niinku pakko ostaa tääkin. Puukotti mua! Julia, uusi mekko. Tää väri sopii mulle täydellisesti. Eikö sun Julia pitänyt mennä naimisiin pesäpallomailalla? No niin mä meninkin, mutta sen jälkeen mä vähän hairahdin. Tarviihan Julia uusia vaatteitakin. Niin, varmaan. Ja koruja ja... Homoja! Ja vielä pesäpallomailla. Päätäsitko tän päälles? Okei. Mä haluan nähdä, miten se istuu. Mitä toi nyt taas oli? Mitä niin? Mä vaan huomautin, että mulla on velkoja. Älä viitsi. Toi sun paheksuntas näkyy kilometrien päähän. Tania on tekopyhä paska. Ei silloin, jos se tuo Julia mua lähemmäs. Et nyt pilaisi tätä. Hei. Siis tää oli vielä paremman näköinen, mitä mä muistinkaan. Joo. Sulla on hyvä maku. Voi helvetti! Niin kuin mullakin. Helvetti! Hei tyttö! Mulla on pesäpallomaila. Keitin itselleni espresson. Meillä on ollut kyllä sellainen tapa, että se joka nousee ensin keittää pomoja. Aha, mut mun ei tehnytkään mieli normaalia kahvia. Mersin tuossa. Hypätä sillalta alas. Homon kanssa naimisiin. Taikavarvul. Siis sä et selkeästi halua, että mä asun täällä. Tyttö, nyt hiljaa. Mä vaan haluan, että Tania on tekopyhä paska. Ja eikö se sun mielestä nyt ole? Mä rakastan sua niin paljon, että haluut sä turpaas. Okei, mä en osta vähän aikaa mitään kallista. Huomenta. Huomenta. Mä menen keittämään meille... Homoja. Nousitteko te väärällä jalalla? Ja eihän minä kyllä ihan niin sano. Eikö me puhuttu tästä jo eilen? Mitä helvetti? Ja tänään meillä on ruokana velkoja. Ilta. Sulla ei vissiin homoja käy. Ei käy, ei. No. Taas tollaset perunamuusia. Kato. Mä nimittäin aion ansaita velkoja. Ja vielä korkojen kerran. Jane, olkaa hyvä. Tuodaanko toinen tuo? 30, kiitos. Mun täytyy hioa tässä vähän Maaritin kanssa. Ennen kuin aloitan. Musta. Homo. Punainen. Se. Po. Musta. Homo. Punainen. Tietysti se on Ossi. Kannattaa varmaan vastata nyt. Tuolla pelialueella on suottavaa pitää kännykkä kiinni. Mun on varmaan parasta jättää koko pelialue. Kylpy ammeese. Taktiikka ei tullut junan eteen. Mun kannattaa hypätä sillalta alas. Junan eteen. Taikavarvul. Keittiössä olisi vielä yrtitäytteisiä kanarullia, villiriisiä ja... Lotto voittaa. Jos maistuu. Missä sä muuten olit? Mä sanon suoraan, että Maaritin kanssa. Ja sen takia sitten Noora joutui menee aikaisemmin töihin. Ja mä ajattelen ripästä oikein kunnon. Konttorissa vähän Maaritin kanssa. Pallo mailalla. Onnistuitko? No sanotaan nyt vaikka, että mä tulin junan eteen. Ja tajusin sen, että mun... on muutettava kylpyammeeseen.